Ei mitään järkeä olla ostamatta. Hän katsoi se 13 minuutin sen videon. Sitten Pearlis, kun mieleen päättiin kahta diamondia vastaan. Reloading. Joo, missä se ei siis. Joo, jotakin syvä. Smoke's down. Se osu mua päähän. Kato yks vaan meni. Kuka se niitten diamond jo lyttää? My double thinks she can take me? Bad call. Me kyllä lähti ostaa jo hyvin. Mä saa 3 asetta. Se puhuu sulle. Mitä sano? En mä tiedä, Sage jotain. Varmaan can I get your skin. Tai se ehkä sano. Gun here. Mä tiedä. Mä kaa tiedä. En mitään haju. I'm out of here. Asui Neoni 101. Enemy B. Chamberista 1. Chamber kuoli. Spike down B. Launching smoke. Ja kuoli. Enemy B. One enemy remaining. Watch out. Spike down. Onko se siellä? Joka se meidän spawns. Mitä se siellä kaikki on kykkäyttä? Aatlaa, sitten spawns. Unscathed. Täällä se oli. I'm delighted. Kaikki vaan niinku teitte jotain vitu pesää tänne. Spawn. Oh, if only I'd help. Ok, nyt riittää. Täältä tulee pelkkää BTS. Mitä? Mä mykistin sen kans. Taitaa olla A. Ei olekaan oppi. The hunt begins! No, se on sit B. Joo. No, se menee A. Spike down B. Mä sain opin. No, täällä on sit vielä joku, täällä B. Mitähän, missä se on sen, se on meni. Last player standing. No se takaa se chamber. Vittu se osuu muuhun. Missä se on meni? Ah, tossa. Siinä se oli. Together, we will. Miten me hävittiin toi? Mihin kaikki kuoli? Mä kuolin tuolla chamberille. No, mäkin kuolin chamberille. Noi osa kuoli varmaan vissiin midiin. Mitenkö mä näen täältä niinku Omenin, Neonin, Chamberin? Mä tiedän, joku kuoli Skylle niitten spawnin ja sit joku treidas sen. Oi vittu. No Skyta mä en nähny kyllä. Joo, se kuoli sinne niitten spawnin. Neoni uudestaan. No kuitenkin haluttu. Flash. No tänne A:lle tulee. Pääskö ne saitille? Ei oo.
Okei, ne midissä näkyy kyllä jotain juttu. Ai! Ai pitää. Niin sä kuolet. Last player standing. Spike down A. Spike planted. One enemy remaining. Onko pushaamassa kai? Mitä? Aipa, mulle kute. Mulle kute. Mä en tiedä mitä toi vittu toi Brimmi haluu tuo. Ai se on mua pää. Aha. One enemy remaining. Spike down B. Oppi. Vai ota sinne. Equipment. That's where Sky the Bear. One enemy remaining. Go, go, go! Oi! Nice shot! Enemy spotted mid. Not one left standing. Pulsi. Remember to talk to each other out there. If we communicate... Anyone need anything? What's that? Funds to spare? Go, go, go! Mitä toi haluu? Heitti mulle sheriffi jostain kumman syy. En mä käydä sheriffiä. No sä nyt sait sen. Monethan käyttää sen loppia sheriffiä. Joo. Minä en ole yksin niistä. Ai vittu! Last
player standing. Ai vittu perkele, älkää jättäkö mua yksin tän. I've got your train down. Niin, se headshotti. What will it be this time? Have any patterns emerged yet? Varmaan tullut vittu 14 tappoa. No se ei saa just. Ai vittu. Vittuu, mitä tossa oli vielä yksi perse? Juoksiksä? Kun kävelin. Hiljaa, hiivin sen kanssa. One enemy remaining. Spike down B. If any of you die, I lose a bet with Brimstone, so don't embarrass me like that. Tuleekohan ne taas tänne B:lle? Kuka meidän diamondi oli? Vastatko se sitten, mä sanoin? En mä tiedä, se vaan sanoin. Ihan vittu. The hunt begins! Lähtiks ne? Ai vittu! Varmaan se näki mut. Se loppi, se ei päätetä. Päätetä kattomaan sen reunaa. Spike planted. Täällä on sit neon tää peli. Se tulee sua selkää siin lopelle. Vittu, se näki mut, mikä perse! Jep, sä tistää niinku kiinni. Mä jään sit sun pitää tuolta pois. Silleen niinku tuonne meidän spawnin suuntaan ja jäädä siihen. Sä tapat sen, kun se tulee sieltä. Koska, mitä sä luulet, se Neon tekee sen jälkeen, kun se on tuolla niinku B:lle? Spike on A:lla. Ajatteleks se, et se kääntää sulle selän ja se lähtee kiertää tuota vitu pitkää reittiä. Ei ne tarvis niinku sitä tuolla. Go, go, go! Niitä oli kolme tyyppiä tyyliä. Niin tietenkin se tulee meidän spawnin kautta. Säkin lähet sen, sehän tulee sua selkään. Taasko se kuoli silleen? B. Oh,
player standing. One enemy remaining. Musta tuntuu, että se on meidän, tää Hart, joka on meidän Diamondi. Gotta go. Spike planted. Take this. Go, go, go. Aika hyvä. Stunni meni vähän ohi. Tiedätkö, mitä sen olisi pitänyt tehdä? Ton omenin. Kun jos tunni tulee ja se ei osu, niin sun pitää mennä läpi, koska se on vielä siinä. Se on vielä siinä animaatiossa. Ok. Mä nauras tähän nyt. Aika se on meidän top tracker. Tuliks tossa silleen, että tossa oli niinku viiden tapon välein ne efektit? Last round before the switch. Mäkään. Varmaan se osui minua päähän. Pörnä vaan selviytyy. Se on kyllä niin helppoa. As one. Smoke's down. Onks ääni? Meillä. Meillä. Miten teillä kestää näin hemmetin kauan tuon B-lein? Nää tuli, nää on niinku B-lein meidän spawnin kautta. Spike down, mid. Thirty seconds left. Out is it? Last player standing. Ten seconds left. Spike planted. Hey, so so. Vasemmalle voi katsoa. Värmys. Liisa sitten. Oliks tää vikaran? Mä en reissannut kertaakaan. We are Valorant. We are fighters. Se on 22 tappoa. Ja aluksi hyvin, sen jälkeen ei enää mennyt hyvin kuin toi eissas. No hyvä, kun sä tulit tosta, niin kuin tosta A-linkistä tonne saitille. Mä tonne niin kuin menes tonne. Niin sä vaan katsoit sitä seinää, et kattonut sille oikealle tai vasemmalle. Sitten kun sä menet silleen ohi, niin sä katsoit oikealle silleen niin kuin vilkasi supernopee. Return to dust.
last player standing. Mitä vittua? Spike down B. Mitä vittua se voitti mun? Se oli overheal varmaan. Hiilatko se susta? En mä tiiä. Eikö se damage? Ei. Okei, no hiilatko se susta? En mä tiedä. No sä kuulet sen, jos sä niinku hiilasit heti. Sano ei. Go, go, go! Mä ostan ihan täältä. Forward! Mihin mä olen nyt menossa? En mä tiiä. Mä oon täällä avannut aika hyvin, kaksi tappoa jo. Mä laitan ase just silleen, että jos ne ottaa ton aseen, niin mä en näe. Tässä paremman aseen. Tarvi kattoo näin. One enemy remaining. Se tulee sieltä linkistä. Ai, mitä sä teet? Se tuli jo! Se tappoi minut! Se tappoi minut, se tuli tuot linkistä, se tappoi mut. Sun ei tarvi mennä silleen niinku eteenpäin kattomaan, vaan sun pitää taaksepäin kattomaan. Niin, se tuli linkistä. Ei se nyt enää sinne palaa. Kun se on tullut sieltä. Mä en oikeesti kuule, mitä noi puhuu. En mäkään. Mä yritän ampua tota vitu, tota Reinaa taas vittu päähän. Muuten se olisi varmaan tappanut. Turhasittavaa toi Reina. Ota vaan orbi. Ota vaan orbi, jos tarvitsee. Ei mikään kierre sinne. Mun pää niinku kautta. Kato se vasen tosta, kun sä meet sit. Spike carrier killed. Spike down, attacker spawn. One enemy remaining. Lai se toho. Oi vittu. Vaata mikä toho? Ei enää. Se, teeks missä mä ammuttiin? Joo, tuot ylhäältä. Hyvä. Se spike. Muistakin mä laitin sen Discordin kuva. Ei mulla on spikea. Ai, eikö sulla olekaan? Mitä heti? No ei. Once more into battle. Sä juoksit sinne. Are you? Laittaa. Sä kävelit silleen, että joku sulla oli jo spike. Sä kävelit sinne hirveen kiireen. Mä oikein tiedän, miksi sä menit sinne hirveen kiireen. Koska sä kuolet sinne kabiin. Mä en pysty tehdä sulle mitään sinne. Niinku, sä voit tehdä sen niinku mennä kurkkaan sinne, jos se on tyhjä. Sä voit tulla sieltä niinku samaa reittiä pois. Katsoa sitä, kas se sai. Salamat, thanks. Vittu, mä ehtin ostaa asetta. Niinkä sä voit vaan kurkkaa sinne. Jos se on tyhjä, niin sit se on tyhjä. Enemy B. Watch out. Ai vitu hyvä lintu oli. Ah, sillä on ase. Reloading. Tuo ammo. Sillä on ares. Take this. Se kuoli näks. Kato, mitä sä pystyt tehdä tuolla, kun se kuolee? Se tarvii vaan kurkkaa. Spike down B. Last player standing. Niin, näksikö toi Neon kuolee tuonne, kun se menee sinne fyysisesti? Niin ei me voida tehdä mitään, että sä ihan mukana. Sä voit vaan mennä tuohon ja kurkkaa tulla takaisin pois. Smoke down. Niinku... Pingaa tälle, kun nyt se... Tää klatsia. Eikö sä tajunnut tosta, kun se heitti noin stunboltit tuohon? En mäkään tajunnut, mistä se heitti. Ei se voi kimmottaa tonne, se vaatii liian monta kimmotusta. Niin sun ei tarvii niinku... Näetkö toi B-hauks, kun vaan avaa tän mapin auki? Niin sun ei tarvii niinku... mennä kävellä tuota koko reitti silleen niinku loppuun asti, et sä oot silleen ok, täällä ei oo ketään, vaan sä voit vaan käydä kurkkaan. Niin se on niinku, it's done. Toi osti vaan. No joo, mä oon
ajattelin, että kun se loppuu. No kun sitä ei voi treidaa, kun muuten mä oon tossa sen sun mukaan. Mutta haluatko mä tuun sinne Marshallin tai opin sinne mukaan? Oho, mennään sitten ensi kerralla. Katsotaan, mitä tässäkin käy. Todennäköisesti me kuollaan. I've got your trail. One enemy remaining. Niin, voiko sä katsoa nyt sitä Discord-kuvaa, niin siihen laitat sen pommin, jos sulla on pommi. Jos sulla ei ole pommi, niin sit voit ignoraa. Ei oo pommi. Mä en oo. Joo, jos sä saat pommi. Jos sä niinku joutii esimerkiksi käydä hakea pommi. Niin mä suosittelen, että saat sen siihen, niin sit mä voin mennä tehdä mun, testaa mun kikka kolmasta. Se on varmaan kaikki se A. Tän B on ihan pitun tyhjä. Spike down A. Got the spike. Kun sinne pikkuhiljaa. Mähän oikein pystyn liikkuun täällä, kun ei kukaan mennyt midiin. Tää midi saattaa olla vitu. Pahasti. Räpätty. Toi tuli auttaa mua. Primmi sisään! Go in, Brim! Plant! Last player standing. 30 seconds left. One enemy remaining. Shock it! Shock it! I got spiked. Vittu mikä reaktio. Almost got me. Not gotta go. If you lose focus, you die. Read what's over. Niinku miksei tullu sun mukaan sinne, kun sä uutasit? Se vaan jäi kattoo sen smokeen. Itse laittoi ne smoket, ja ne smoket ei pelastanut sitä. Viper, give me on bomb. Watch and learn. Se haluaa sen pommin, niin anna sen pommin. I'm out of here. Launching smoke. Ei ne kyllä. Katso sen vasen. No siihen. Opponent killed. I've got your trail. Smoke's down. The wall raised. Your duty is not over. Mistäkö ne kaalit tulee? One enemy remaining. Takaa. Ne on takaa, ne on takaa. Onko mistä jalkaa vai saanko me vaan sen assistin siitä ressistä? En mä asunut se. Hyvä teille. No alkaa aika paljon, no itseasiassa mukaan lukee sulla, alkaa aika paljon rahaa. Musta tuntuu, että noin 3 kopla. Ainakin no johdetaan. Purkaa tässä alas mukaan, jos tässä tulee joku, niin ei vaan saada. Ei vituskaan uskaa kuulkaa. Mä
Mennään katsoa takse. No se ampui mua sheriffiin päin. The hunt begins! Kabi, näinkö siis sen Link? Nice drive! Last player standing. Ei saanut kurkkaa. Miten se voi tehdä tuo äänen tuon linnuun? Kuulostaa siltä, että se lähettää monta lintua. Prepare yourselves. We fight once again. Miten kaikilla on näin vitusti rahaa? Mä en oikein ymmärrä. Miten kaikilla on näin paljon rahaa? Kato Neil. Pystytkö sä ostaa mulle opi? Can someone get this? Thank you. Mulla ei riitä. Mulla jää satanen pois. Mid. Smoke down. Eliminate. I have the spike. Here we go! Headshot. B-longi on kyllä tyhjä. Mä en tiedä, onko siellä jossain siellä sideen vielä tyyppi. Spike down B. One enemy remaining. Meillä ei olla arvoa. Nyt se on jossain siellä. You're right, Brim. Down, Brim. Niin kuin tuon Brimille ei mitään haju, mitä tapahtuu. Match point. One last push. Let's make them hurt. Anyone have fun, sir? Ostaako se mun aseen? Ottakai. Thank you. No, katon. Bean statsee. Jotain sillä on tapahtunut, koska nyt se on hyytynyt. Viper, give her the on-bomb again. Se Reina ei enää tuu tänne. Enemy spotted A. Omen kill. Shocking. I'm out of here. Mitä vittu, miten mä voin kaasua? Suppressing. Healing you. Ai vittu. Linkki. One enemy remaining. Go, go, go! Kuulostaa, että se on saitio. Jep, mä sain, kuulostaa, että se on saitio. Attackers win. Niinku näki, mitä toi Keijo teki. Mä katsoin ylös, se katsoi sinne halliin. Me ollaan clearattu toi saitti, koska meillä on pommi plantetty. Mä en niinku ymmärrä, miksi se tekee tolleen. Sen pitäis katsoa se linkki, kun mä katon ylös. Tai sitten, mä katon linkkiä, se katsoo ylös. Ihmeellistä käytöstä. Tapoin Neonin 8 kertaa. Mä hävisin Reinalle 5-8.